Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. Tervetuloa mun päivään. No, kello on vähän yli 12. Mä nukuin vähän pitkät. En tiedä mikä vitu harmittaa vähän se. Joo. No, katsotaan mitä tästä päivästä kehkeytyy. Tänään on pizzapäivä. Vähän pizzaa ja... Tai siis anteeksi, kinkkua ananas pizza. Ihan paras pizza mun mielestä. Jotka sanoo, että ananas ei kuulu pizzaan, aivan väärässä. Aivan väärässä. Ainakin mun mielestä. Mut joo. Täällä on tästä katsella jotain jutskia ja sitten katsoa miten tää homma kehittyy. Täytyy kyllä sanoa, että oli hyvää pizzaa. Tänne pizzapäivän välillä on ihan hyvästä. Välillä voi syödäkin vähän tollaista raskarvakaa niin sanotusti. Mitäs muuta? Tässä mulle kattoo sitä salibändiä silloin viidelta. Mä otan kyllä varmaan tän puhelimen mukaan ja kuvaan siellä sillä. Joo. Jep. Tulin tänne kattoo Dynamon matsia pitkästä aikaa, tai siis pitkästä aikaa. Tulin kattomaan kuitenkin. Tossa olis nakkikoppi. Eli saas makkaraa. Mutta kun ei oo rahaa, niin ei voi mitään. Jep. Bonoboa vastaan jo pelaa tänään peliä. Ja kattellaan sisäntöä. Moi. Tyylikkäästi taas kerran myöhässä melkein täällä. Täällä kellohan on 5, että se vasta alkaa. Peli on nyt 0-0 vielä. Aika tiukkaa peliä, mutta tuomari oli vähän ehkä. No, no se on aina. Se on yleensä aina se on niin, että tutta, no, niin, vaikka mä en kyllä yleensä aina katon niin kuin sinivalkoisin lasein. Niin aivan. Niin, että tutta, no, kyllä nyt katon niin kuin puoli ja toisin, mutta kyllä tää niin kuin tuntuu vähän tällaista. Joo. Peli on 3-3, jatkoaika tulee. Toivottavasti Dino nyt veis tänään. Toivottavasti. En tiedä näkyykö, mutta... Dynamo, no... No, ne hävis nyt sitten. Rankkareilla, kun noilla oli jatkoaika ja no, ei voi mitään. Tämähän on tämmöstä tää urheilu, se koskaan ei voi tietää. Vähän harmittaa, mutta no... Eiköhän tää tästä. Joo. Tossa söin vähän ja kun tuli himaa ja kattonut YouTubesta pätkiä. Joo, pitäis vielä mennä varmaan tänne velliksen. Siellä olisi tänään yksi bändi, eli The Moments. Itteni ei hirveesti kiinnosta The Moments, mutta se on se porukka, joka siellä on ehkä. Vois mennä vähän keskustelemaan ihmisten kanssa ja näin poispäin. Joo. Että tällaista tänään ja tollaista huomenna. Jep, jep. Joo, tota, mä oon nyt täällä Pelliksessä, täällä on nää bileet. Täällä on perkeleesti porukka. Janin kanssa alettiin juttelemaan meidän vanhoista jutuista, kun ajettiin motocrossia. Et sä tuu kuvaan. Ainoastaan mun pärstä on tässä nyt. Jep. Mutta katsotaan. No nyt täällä tosiaan esiintyy The Moments ja täällä on porukkaa oikeesti aika paljon näin. Jeps. Morjesta. Tuossa huomasin, että hupsista
unohdin ihan kokonaan, tiedätkö, ton lopetuksen tehdä tälle videolle eilen. No eilen oli ihan mukava päivä, sitä bändistä sun muuta en hirveästi kyllä kuvannut, mutta joo. Jep jep, mitähän tässä sanois. No, loppulopina triksee. Kiitos, että katsoit mun päivän. Toivottavasti tykkäsit. Me nähdään. Se on moro.